Rakkauden toi talvi puutarhan, ystävä mieli jokainen. On lämmin sydän mieli tuo rakkauden, on talve puutarha sydämeni mieli. On ystävyys tuo rakkauden, sävel rakkauden, on lasten kultaiset rakkauden leikit. On lämmin sydän tuo ystävä polkujen, on lämmin sydän rakkauden puutarhassa. On rakkauden tuo puutarha lämpö rakkauden, on lämmin sydän mieli jokaisella. On lämmin sydän maailmassa kultaisen liekin, on lämmin sydän kultainen. Rakkauden on ystävyys, kiitos jokaiselle rakkauden. On vuosisatojen rakkaus, tarina tuo. On lämmin sydän mieli jokaisella. Turvallista taikaa jokaiselle. Turvallista alkavaa vuotta 2023. Ystävät, kollegat ja veteraanit, rakkauden liekki, ystävyys makeinen teidän kiitos, on lämmin leikki, kun rakkauden miehen, love me you, love me tender, love me you, kiss me, I love you, love me tender, love me you, love me, kiss me you, love me tender, I love you, kiss me, I love you, kultaista taikaa, ystävät, love me, thank you.